Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään. Ja tänään tässä videossa katsotaan vähän kuinka paljon on mennyt rahaa latauksiin tässä reilun kuukauden aikana. Mennäänpä tänne autoon ja katsotaan paljonko ollaan ajettu. Paljonko ollaan ajettu. Katsotaan täältä. Missä se näkyy? Trips. Siinä ostosta. 4678 kilometriä ollaan ajettu. Tää näyttää Total Energy 930 kilowattituntia mennyt. Ton verran on mennyt sähköä. Toi Teslan sovelluksessa näkee lataus paljon ladattu, niin siinä on vähän vähemmän. Ei kun vähän enemmän, koska siinä on mun mielestä lataushäviökin taitaa näkyä siinä. Joten laitetaan teidät vaikka sinne. Teidät sinne ja avataan tää Teslan sovellus. Laitetaan näytön tallennus päälle, niin näette tässä näin. Näette, niin, Tesla. Tosta noin aukes. Sitten mennään täältä tänne lataustilastot. Tää näyttää kuukaudessa ollaan ladattu 1026 kilowattituntia, mikä on enemmän kuin mitä toi on käytetty. Se on varmaan, tässä on noin lataushäviötkin varmaan otettu huomioon ehkä todennäköisesti. Ja rahaa on mennyt 270 € suunnilleen. Tässä sai säädetty, että täällä on nämä hinnat. Mulla kotona maksaa ton verran suunnilleen, Supercharger on ton verran, töissä on ton verran ja sitten muu eli noin yleiset latauspisteet. Ne mä oon laittanut 40 senttiä, koska se vähän riippuu, jossain on 30 senttiä, jossain on 45 senttiä. Keskiarvo on tommonen 40 senttiä. Niin, katsotaan. 1026 kilowattituntia. Kotona ollaan ladattu 22%, töissä ollaan ladattu 26%, Superchargerilla 3% ja muulla 49%. Eli mulla tulee aika paljon tuota pikalatausta näköjään. Puolet suunnilleen pikalatausta mun ajoista. Sellaista. Sitten tää näyttää polttoainesäästö. Katsotaan, tossa painaa info, niin tää näyttää. Laskettu arvioimalla hintaero Tesla lataamisen ja vastaavan bensiiniauton polttoainekustannusten välillä samalla alueella. Nykyinen laskelma perustuu arvioitun polttoaineen hintaan 1,82 € litra alueella Suomi. Eli ton verran suunnilleen maksaa bensa. Ja sitten tää näyttää, että mulla on mennyt 270 € sähköä ja bensavehkeellä olisi mennyt 653 € sähköä. Eli ollaan säästetty bensavehkeeseen verrattuna 383 €. Mikä on aika paljon. Aika paljon jo. Aikas paljon, mutta eipä tässä muuta ihmeellistä oo. Siinä näkyy vähän tilastoja. Pysäytetään tuo näytön tallennus. Noin. Ja joo, aika paljon tullut ajettua, kun yli 4000 näköjään. Melkein 5000, ei saatana. Mistä niitä kilometrejä tulee? Jostain niitä vaan tuppaa tulemaan. En tiedä miten on mahdollista, mutta näköjään ollaan ajettu niin paljon. Ja toi on siitä, kun mä niinku resetoin tän kun mä ostin, niin se näyttää ton verran. Siihen mä oon kirjoittanutkin, että ostosta. Keskikulutus on ollut näköjään 199. Eli 19,9 kilowattituntia sadalle. No nythän tässä on ollut lämpöisiä kelejä, niin nyt kun on töissä tullut kotiin, niin on ollut semmonen 15 kilowattituntia suunnilleen. Eilen ajoin Helsinkiin, niin Helsinki kun ajoi motoria pitkin, niin olisiko ollut 16 kilowattituntia näytti, mikä on aika vähän. ID5 ei koskaan niin pieniä päässyt tämmöisillä ilmoilla, että silloin olisi mennyt semmonen 20 kilowattituntia. Eli tää syö vähemmän sähköäkin kuin ID5. Eli säästetään enemmän rahaa tällä, kun ajellaan. Ei mene niin paljon latauksia. Ja joo, eipä mulla tässä muuta ihmeellistä oo. Siinä oli vähän lataustilastotietoa teille. Että tämän verran menee latauksiin rahaa. Nyt varmaan joku kommentoi, että pistä siihen kaikki muutkin laske, mut tää oli vaan lataustilasto video, et ei ollut mikään sen enempää. Et koittakaa ymmärtää. Mut joo, ei kai tässä muuta. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.